No nyt olisi aika lailla vuosi mennyt, kun mä laitoin tähän sen All Nano keraamisen pinnotteen. Niin katsotaan nyt miltä se näyttää. Puskurit on sen jälkeen maalattu, että niitä nyt on turha katsoa, mutta muuten tälle ei ole tehty yhtään mitään. Hiilivety-liuottimella tää on pari kertaa käyty läpi tässä vuoden aikana. Se on kyllä erittäin toimiva tuo. Ainut miinus tässä on tämä tuulilasi, että tässä ei ole pysynyt tällä pyyhkiäalueella. Siitä on vähän kulahtanut niin kuin näkyy. Eli mä pistin tähän ne lasipinnotteet. Siihen sarjaan kuuluu lasipinnote. Ja sitten tähän maalipintaan tuli kans sitten pinnote. Eli mä tosiaan tein kaikki nämä lasit ja sitten nuo maalipinnat. Ja nuo puskurit tosiaan jälkikäteen maalattu vielä, niin niitä ei kannata nyt katsoa se enempää. Ja tää spoileri, tässä ei oo mitään. Ja tossa on se All Nano, niin on tämmönen ero. Eli tää spoileri on tullut sen jälkeen, sen pinnotuksen jälkeen tähän näin. Niin on kyllä huomattava ero. Tässä tosiaan ei oo mitään, ei oo vahaa tai mitään, kun mä en oo tätä vahannut ollenkaan tai mitään muutakaan tälle tehnyt. Ihan pessy vaan. Mutta juu, täältä se nyt näyttää. Lasit on aivan loistavat. Tää tuulitas nyt on ainut miinus, mutta sen nyt ymmärtää, kun talvella joutuu käyttämään niin paljon näitä pyyhkimiä. Niin. Ja kattokin on ihan ok näköinen. Näin. Mä voin kyllä sanoa, että on kyllä ihan toimiva ratkaisu. Ja tähän muutenkin nyt vaihtuu tää tuulilasi, kun täällä mennään tätä passoa vähän olla liikaa, niin ei mennä oikein nyt kestä. Mutta joo. Pakko kyllä myöntää, että mä olin aika skeptinen tämän suhteen, että toimiiko tää oikeesti tämä pinnote, mutta kyllä. Siis tää on paljon parempi kuin yksikään vaha, mitä mä oon kokeillut. Selkeästi parempi. Sattu vaan tosiaan näin hyvä keli, niin piti nyt tämä sitten kuvata tää video. Satanut koko päivän ja yö. Joo, voin kyllä suositella. Ainakin tätä All Nanoa, tätä tuotetta, niin tää on yllättävänkin toimivan tuntunen. Toimivan tuntunen ratkaisu. Ei tää maksanut kuin, oisko ollut 60 €, niin toimituskuluin. No joo, mä nyt seuraavaksi teen nuo puskurit vielä ja tuo spoileri tuolla samalla tavaralla, niin saa nekin taas sitten hyvän pinnotteen. Voin kyllä suositella. Mä voin pistää sen linkin vaikka descriptioniin. Mä tosiaan eBaystä tää on tilannut tän aineen. Tai se sarja. Niitä oli kaikki mukana mitä tartti.
Mutta juu. Ei pitäisi mitään. Tässä on muutamaa päivää vaille vuosi, kun mä tän laitoin. Niin. Mä ajattelin tehdä puolen vuoden päivityksen, mutta kun ei tää ollut mennyt miksikään, niin se oli ihan turhaa tehdä. Mutta ihan saman näköinen kuin laittaessa. Paitsi nyt tuo talvella antatu tuo tuulasi tosta noin, mutta se nyt on ihan ymmärrettävää, että ei siinä mikään voi kestää. Kyllä sekin kesti niinku jotain 9 kuukautta varmaan tai jotain sitä luokkaa. Toimii.